en jaksa kattoo sun naamaas. Kyllä yksi kyrvän syyllä. Painu vittuu, saatana. No.
Painu helvettiin. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän romusan kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, me ei nyt vittu jo. En jaksa kattoo sun naamaa.
Ai, ai, ai.